Tervetuloa Inderes TV:n katsojat. Meillä on täällä tänään haastattelussa Viafin Servicen toimitusjohtaja Heikki Pesu Viafin Servicen H2-tuloksen ja Q4-tuloksen jälkeen. Tervetuloa Heikki. Kiitoksia. Voisit ihan alkuun käydä hieman läpi, että miten tuo teidän Q4 ja koko H2 meni. Q4 oli meille hyvä. Meidän liikevaihto tosin putosi vähän vajaa se 20 miljoonaa euroa, mutta meidän suhteellinen kannattavuus parani ollen liiketuloksen osalta 9,7% ja se oli selvä parannus edelliseen vuoteen. H2 oli niin kuin hyvin samansuuntainen kokonaisuutena kuin tuo viimeinen kvartaali meillä. Liikevaihto oli 37,6 miljoonaa ja siinäkin toki niin kävi, että liikevaihto putosi alaspäin, mutta meidän liiketulos oli hyvällä lähes 8% tasolla. No, selitätkö hieman tuota kannattavuuden parantumista? Tosiaan Q4:llä 9,7% ja kuitenkin vertailukautena oli siinä päälle 8% ja kuitenkin nähtiin volyymien 20% pudotus. Niin miten pystytte kuitenkin näin vahvaan suhteelliseen kannattavuuteen? No, oikeastaan otsikoitiinkin tätä asiaa torjuntavoitolla ja nähtiin se asia juuri näin, että onnistuttiin sitä suhteellista kannattavuutta parantamaan, vaikka usein käy niin, että kun liikevaihto putoaa, niin sitten tuloksen teossa tulee haasteita. Me ollaan aika hyvin pystytty sitä, mitä me ollaan tehty jo reilun vuoden ajan, parantaa meidän kunnossa liiketoiminnan kannattavuutta, eli se on hinautunut koko ajan ylöspäin sieltä. Mutta lisäksi sitten, jos puhutaan niin kuin ihan kokonaistuloksesta, meidän osakekohtainen tuloshan kasvoi myös 98 senttiä viime vuoden, edellisen vuoden 95, ja kyllähän siellä on myös sitten rahoitustuotot, korkotuotot. Meillähän on vahva kassa, niin se kassa myös tuotti rahaa meille, joka auttoi sitten sinne. Eli korkeimmat korot auttaa teitä tässä tilanteessa tällä hetkellä. Kyllä, auttaa kyllä, mutta toki myös se, että se meidän kunnossapitoliiketoiminnan kannattavuus on parantunut. Onko, jos miettii tuota kunnossapitopalveluiden kannattavuutta tällä hetkellä, niin miten lähellä se on sitä potentiaalista tasoa, mihin te näette, että se voisi yltää? No, me uskotaan siihen, että sitä pystytään edelleen parantamaan ja sen eteen tehdään edelleen toimenpiteitä. Pitää muistaa, että meillä on lukuisia yksiköitä ja tokihan ne on niin kuin eri vaiheessa. Mutta se, että se on parantunut koko ajan ja nähdään edelleen, että on mahdollisuus parantua. Ja uskotaan vakaasti siihen, että kun me saadaan toimeen projektiliiketoiminnalle pikkusen lisää töitä vielä ja sitten toisaalta tämä kunnossapitoliiketoiminta jatkaa tällä uralla, mitä se on jatkanut, me pystytään toistamaan sitä viimeisen kvartaalin hyvää tulostasoa, eli tavoittelemaan sitä strategista tavoitetta 8% liiketulosta, joka on meillä tavoite ja nähdään se ihan realistisena. Kyllä. No, mennään sitten ehkä vähän tuohon markkinaan ja miten se ehkä kehittyy tuossa Q4:llä ja loppuvuoden aikana, ehkä nyt sitten tässä alkuvuonnakin. Tiedetään, että teollisuudessa ja Suomen työmarkkinoilla on poliittisia lakkoja tällä hetkellä ja ehkä myös sitten teollisuudessa on hieman epävarmuutta, niin miten se teille näkyy sitten projekteissa ja ehkä kunnossapidossa myös? No, kaikkinensahan viime vuotta voi sanoa, että se oli poikkeuksellinen ja meidän toimialalla niin kyllä me nähdään, että jonkinasteinen laskusuhdanne oli siellä taustalla ja jokainen tietää tämän geopoliittisen tilanteen. Toisaalta meille ehkä konkreettinen asia oli pienempi projektien lukumäärä aikaisempaa nähden. Se vaikutti meihin selvästi tuossa. Ja sitten tietenkin korkotaso, inflaatio, mikä jatkuu edelliseltä vuodelta, niin kaikkihan nämä vaikutti siinä niin kuin taustassa. Mutta kyllähän myös tiedetään hyvin tarkkaan se, että meidän asiakkaat, kuten vaikka metsäteollisuudessa ja teknologiassa, kaikki ovat ilmoittaneet niin kuin voi sanoa, että niin kuin uusien töiden, uusien tilausten määrän pienentymisen. Tilauskannoissakin se näkyy jollain lailla, että kyllähän tässä niin kuin haasteita sitä kautta on olemassa. Jatkuu varmaan ne haasteet niin kuin tälle vuodelle ja me tiedetään, että tietysti monilla yrityksillä meidän asiakaskentässä on erilaisia kustannussäästöohjelmia, tavoitteita ja uskotaan siihen, että jonkin asteista siirtymä esimerkiksi tämän vuoden puolella vaikkapa kunnossapidossa saattaa tapahtua seuraaville, niin kuin voi sanoa, että loppuvuotta kohti, ei tähän alkuun niinkään. Mutta että uskotaan kuitenkin, että lähtökohtaisesti töitä jatketaan edelleen, niin kuin ennenkin. Kaasupuolella oikeastaan nähtiin jo jonkinasteista tasaantumista. Siellähän edellisenä vuonna oli tosi kova
kaasuhinnan nousu, joka vaikutti kaasumarkkinaan kovastikin. Nyt se on jo tasaantunut, mutta ehkä kunnossapitomarkkinassa se ei vielä ihan palautunut kuitenkaan niin kuin se tekeminen sille tasolle, kun se on ollut aikaisempina vuosina. Ja sitten toisaalta viime vuoden puolella, ja ehkä tänä vuonna varmaan korostuu lisää kaasupuolella, on se, että kyllähän toi, niin kuin toi vetypuolen kasvuodotukset, ne alkaa pikkuhiljaa näkymään. Ne näkyi jo viime vuonna, on erilaisia pienempiä ja jopa isompia hankkeita lähdössä markkinassa liikkeelle, ja niitä on jo tehtykin. Eli siellä puolella. Ja sitten toinen kaasupuolen asia, mikä näkyy tällä hetkellä, on se, että tuo biokaasun merkitys kasvaa koko ajan. Ja yhä useampi niin kuin asiakasyritys ilmoittaa panostavansa biokaasua. Että kyllä siellä niin kuin mahdollisuuksia myös on, mutta että on haasteita. Ja isompana peikkona on tietysti, että tuleeko jonkinlainen taantumariski. Kyllä. Mitä sitten... Puhuttiin tästä markkinasta, aika epävakaa tai epävarma tuntui se olevan ainakin alkuvuoden osalta niin kunnossapidossa, mutta etenkin sitten ehkä niin kuin projekteissa. Kuitenkin näette sitten ohjeistuksen mukaan, että liikevaihto kasvaa, no suhteellinen kannattavuus myös paranee, mutta se nyt ymmärtää, että siellä varmasti eri tekijöitä sen taustalla, mutta mennään sitten tuohon liikevaihtoon, että miten te näette oikein, että liikevaihto sitten tässä ympäristössä pystyy kasvamaan? No. Meillähän kunnossapidon liikevaihto kasvoi viime vuonna. Sehän kasvoi semmoisen 4,5 miljoonaa euroa. Oli 69,5 miljoonaa meillä viime vuoden osalta. Me nähdään, että siellä on aidosti kasvupotentiaalia meillä. Meillä tuli myös se tuulivoima tähän mukaan, mutta myös ihan näissä meidän perinteisissäkin kunnossapitoyksiköissä. Projektiliiketoiminta tippui meillä 5,9 miljoonaa viime vuonna, se tippui 16 miljoonaa, ja sehän selittää sen meidän myös sen koko vuoden liikevaihdon pudotuksen, että kunnossapito meillä kasvoi, mutta projektiliiketoiminnot tippui enemmän, eli sitä kautta meidän liikevaihto tuli alaspäin. Ja jos mietitään 5,9 miljoonaa, meillähän strategiassa on tavoitellaan 1-5 miljoonan euron projekteja, niin ihan hirveitä onnistumisia ei tietysti tarvita, että se 5,9 miljoonaakin voisi kasvaa tästä viime vuodesta, ja et kyllä nähdään, että mahdollisuuksia on. No, mainitsit tuossa tuon tuulivoimayritysoston, niin kerrotko vähän siitä, miksi tämmöinen päätettiin hankkia ja minkälaisia ehkä mahdollisuuksia siellä puolella on? No, meillähän on strategiassa ollut se, että me pyritään laajentamaan meidän palveluvalikoimaa, ja kun on mietitty erilaisia vaihtoehtoja, mitä ne voisi olla, niin tuulivoima on hyvinkin lähellä sitten tekemiseltään kuitenkin sitä, mitä me tehdään nytkin. Vaikkakin se tapahtuu eri muodossa, se on korkealla siellä ylhäällä turbiinissa, mutta se itse tekninen tekeminen on hyvin samantyyppistä, mitä me tehdään tälläkin hetkellä. Ja tuulivoimahan on kasvanut Suomessa, jokainen tietää, todella paljon viimeisten vuosien aikana. Viime vuonna Suomeen valmistui 212 tuulivoimalaa. Meillähän on niin kuin putkessa Suomessa toistakymmentä tuhatta erilaista tuulivoimahanketta, toki semmoisessa sanoisin, että jolla on kaava tai luvitus tai rakenteilla oleva vaihe, niin niitä on ehkä noin 1500 niin maalla kuin hieman merelläkin. Tämä 1600 voimalaa, 1601 tarkka luku voimaloita viime vuoden lopussa tarkoittaa sitä, että sitä kunnossapitomarkkinaa on jo nyt olemassa, mutta se myös kasvaa lähivuosien aikana. Toki varmasti korkotaso ja inflaatio voi siihenkin niihinkin investointeihin vaikuttaa, mutta kyllä mä näen, että siellä se markkina kasvaa ja meillä on tavoite kasvattaa sitä puolta meillä myös. Kyllä. Ihan nopeasti vielä tuosta markkinasta. Miten te näette kilpailun tuolla alalla? Varmasti on uusiakin toimijoita siellä, mutta varmasti jotain vakiintuneempiakin toimijoita. Oikeastaan aika pieniä toimijoita. Aika pieniä toimijoita on kotimaiset toimijat, ja tuollehan on niin kuin tuulivoiman kunnossapidolle on tyypillistä laitetoimittajien pitkät takuut. Ja tietysti myös Suomessa käy paljon ulkolaista työvoimaa, eli keikkana tekemässä näitä kunnossapitotöitä siellä takuaikoina, ja uskon kyllä, että niin kuin siitä markkinasta on jotain saatavissa. Eli on järkevämpää ihan varmasti pitkässä juoksussa tehdä niitä suomalaisin voimin täältä Suomesta, kuin että tullaan Euroopasta tekemään kunnossapitotöitä. Kyllä. Sitten ihan loppuun tämmöinen, no ehkä vähän näkymäkysymys. Teillä tosiaan erittäin vahva
kassavirta tuossa loppuvuonna koko vuoden aikana ja kassa tosiaan 17 miljoonaa euroon kasvoi tuossa vuoden lopussa, niin mitä sillä kassalla nyt meinataan tehdä muutakin kuin kerätä niitä talletuskorkoja? Joo, talletuskorot ei ole meidän ykköstavoite tietenkään kerätä niitä. Oli hyvä, että korot on ollut korkealla tämän talletusten takia, mutta toki ne niin kuin investointeihin Suomessa vaikuttaa. Eli ei tietenkään tavoitella talletuskorkoja. Kyllä meillä on edelleen niin kuin vakaa aikomus siihen, että yritysostoja tehdään. Me uskotaan kyllä siihen, että tuo yritysostomarkkina on menossa parempaan suuntaan. Me ollaan kartoitettu koko ajan kohteita ja voi olla, että tämä niin kuin korkea suhdannetaso, mikä nyt on ollut, niin on tietysti myös vaikuttanut yritysten hintapyyntöihin ja niin kuin siihen niin kuin soveltuvuuteen meille. Mutta mä nähdään kyllä nyt se, että ne mahdollisuudet kasvaa tehdä niitä yritysostoja aidosti. Toki rahaa menee myös osinkoihin. Meillähän edellisenä vuonna annettiin osinkoja 45 senttiä ja per osake, ja nyt se nousee 55 senttiin. Kyllä. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta, Heikki. Kiitos.